ennen kuin hänestä tuli Irvin Goodman? No tietysti kävin koulua niin kuin ihmiset on pakko käydä ja normaalit kuviot. Ja... No sitten mä koitin hakea täältä Suomesta kaiken näköisiä hommia ja siinä oli, mä olin yhden kesän mettässä töissä ja sitten supparina pyörin siinä vähän aikaa yhdessä rautakaupassa ja olin yhdessä tehtaassa halkoja heittelemässä kellarissa uunia ja tämmöstä näin. Ei löytynyt niinku mitään semmoista ja se oli semmoista hakemista ja hakemista eikä oikein niinku meinannut mikään sopia. Ja tota, no sitten mä lähdin tota niin Saksaan. Tämä Saksan aika, sehän on aika tunnettu juttu, siitä on lehdissä kirjoiteltu ja näin poispäin. Mitä se sinulle merkitsi tämä Saksaan lähtö? Oliko se jonkunlaista pakenemista vai mitä? Ei, kun se oli oikeastaan, se oli niin kuin pakko lähtö, tai ei koostaan pakko, mutta siinä mielessä pakko, että sieltä tota niin, vaikka mä vaan olin ihan kuullut, että siellä on siis hyvät liksat ja tota, siellä tulee hyvin toimeen ja tämä piti täysin paikkansa. Kuinka vanha sinä olit silloin, kun sinä lähdit sinne? Mä olin 16 suunnilleen, jotain 16 paikkeilla. Ja mutsihan oli vähän vastaan, että ei mennä lyödä ensin passiin nimeä alle, mutta mä sanoin, että mä lähdin joka tapauksessa lyödä tai heti. Ja sitten se järjestyi. No, Veksi Salmi lähti silloin sinun kanssasi sinne samalle reissulle. Merkitsikö tämä noin 16-vuotiaana oleminen ulkomailla tämän suhteeseen ja mitään ratkaisevaa? No ei mä usko, koska mehän oltiin jo, niin kuin meidän suhdehan alkoi jostain siitä asti, kun ihmiset toisiinsa rupeaa muistamaan, eli joskus 4-5-vuotiaista, että se oli jatkunut jo niin kauan siis. Ei mä usko, tietenkin se ehkä kiitetti lisää vielä. Oliko se sinun kohdallisi tuommoinen ensimmäinen ulkomaanmatka? Ja... No varsinaisesti oikein noin niin kuin pitempi, joo. Koska se kesti 2,5 vuotta. Joo. Tai kävin mä välillä sitten Suomessa noin lomailemassa, mutta... Mutta 2,5 vuotta teitte töitä siellä. Mitä te varsinaisesti teitte siellä? Me oltiin semmoisessa rekkafirmassa, semmoisessa huolintafirmassa, tota niin... Niin kuin nyt täälläkin näitä näkyy olevan tämmöisiä rekka-autoja, niin... Purettiin niitä ja lastattiin. Siellä se oli niinku se työ. Ja siellä sinä tutustuit sitten muun muassa tähän suomalaisten rekkakuskien värikkääseen maailmaan. Kyllä, joo, siellä tuli myös nämä esiin kyllä kaikki. Mitenkä sinä olet Irviniin tutustunut? No joo, mä opin tunteeseen aikanaan Saksassa, että häntähän sanottiin vaan hamppariksi meidän yhteisellä nimellä. Että ei siis sen kummempaa, että ei se ollut kuin hamppari, ettei hammopari, eikä Antti. No kuinka, kertoisitko vähän tarkemmin siitä, miten te tutustuitte? No joo, siinä oli Union Transportti ja vastakkaisella puolella tietä ja sitten oli semmoinen ravintola, vai oliko se Gasthausiksi, en muista enää, että niin käytiin aina siellä illalla syömässä ja pienet kaljat juomassa. Ja pojat sitten, mä olin jo siellä, istuin silloin kun pojat tuli ja pojat funtsasivat, että missään se Härmälän rekkakuski on. Ja mä aikani leräsin siinä saksalaisia lehtiä ja sitten otin mukin mukaan ja sanoin, saanko minä istua ja pöytää, että tässä mä olen. Että tämän näköinen äijähän minä. Sitähän oltiin niin paljon nuorempia silloin vielä. Joo. No tuota, jos sä ajattelet nyt Irviniä siihen aikaan, tästähän nyt on aikaa kai 16 vuotta. 16 vuotta suurin piirtein, joo. Niin millainen tyyppi hän oli? No nyt minä en ole nähnyt hetkinen näin läheltä kuin joku 5-6 vuotta sitten. Että no ei kai hän paljon pahemmin on muuttunut. No laivalla kerran tavattiin. Oliko hän siihen aikaan mitenkään sellainen huomiota herättävä tyyppi vai? No ei kai, se on meikäläisten rinnalla oli erilainen, kun se soitti sitä kitaraa. Ja siihen aikaan muistaakseni vielä oli vähän sitä rockimusiikkimuotia, että yritti sitä matkia niin kuin Elvistä tai niin edelleen. Semmoista musiikkia. Ja muistan, yksi Peltonenkin aina sanoi sitten, että niin kuin iso V, että sillä, että noin jollain muulla konstilla, kun ei se tykkänyt semmoisesta musiikista. Kyllähän me muut rekkakuskit tykättiin hyvinkin semmoisesta. Menihän siinä aina viikonloppuillat kivasti, kun joutuu odottamaan kuormaa seuraavaa viikkoa. Niin, Irvin viihdytteli teitä sitten omalla musiikilla. Kierreltiin vähän siellä Stuttgartissa ja kitarahan oli melkein aina mukana. Että, eikä ne saksalaisetkaan sitten tykkäneet yhtään huonoa, vaikka se soittelikin siellä kapakoissa. Ai hän esiintyi jo silloin? Joo, semmoisessa pienissä oluttuvissa. Siis oluttupia, kun siellä on semmoisia. Niin... Joo, no hänen palkkionsa ilmeisesti ei ollut kovin suuri siihen aikaan.
Taisi olla mukikaljaa, niin siinähän se.